Kolmion pinta-alan laskeminen. Kolmion pinta-ala lasketaan siten, että sinun täytyy tietää, kuinka leveä kolmio on sekä kuinka korkea kolmio on. Kolmion korkeus tarkoittaa sitä, että jos kuvittelet itsesi seisomaan kolmion päälle ja pudotat kiven alas, niin kiven putoama matka on kolmion korkeus. Eli kolmion pinta-ala lasketaan näin. Merkitään taas A on yhtä kuin. Jos kolmion leveys on 5 metriä ja korkeus 3 metriä, niin pinta-ala lasketaan 5 metriä kertaa 3 metriä jaettuna 2. Eli 5 kertaa 3 on 15, jaettuna 2 on 7,5 neliömetriä. Miksi näin tapahtui? Syy on se, että jokainen kolmio on aina puolet suorakulmiosta. Eli piirrän muutaman apuviivan. Näin. Näin. Ja näin. Nyt tämän suorakulmion pinta-alaan laskettiin niin, että suorakulmion leveys kertaa suorakulmion korkeus. Nyt tämä alue plus tämä alue on yhtä iso kuin tämä. Sen takia me jaetaan aina 2, kun lasketaan kolmion pinta-ala. Kokeillaan vielä kerran. Mikä tahansa kolmio on aina puolet suorakulmiosta. Kun tiedetään kolmion leveys ja kolmion korkeus, niin pinta-ala voidaan laskea A on leveys kertaa korkeus ja sitten pitää vielä jakaa 2.